tervehdys. Se taitaa olla nyt sitten niin, että sekä talvella että presidentinvaaleilla on loppukirin aika. Meillä Suomessa on tietysti siinä mielessä hyvä tilanne, että täällä reilussa vaalissa on saatu 2 ehdokasta loppusuoralla. Vähän tuolla suuremmassa maailmassa tuntuu olevan hankalampaa, kuin Venäjällä ei oikein löydy nykyiselle presidentille tarpeeksi huonoa vastaehdokasta. Ja ei se kovin helppoa ole Amerikassakaan, jossa pohditaan, että saako edellinen presidentti osallistua vaaleihin ollenkaan, näin siis maan korkeimmassa oikeudessa saakka. Meillä täällä Suomessa suoran kaksivaiheisen kansanvaalin tavanomaiseen tapaan tilanne on loppua kohti varsin tasainen, jonkinlainen viimeisten ja ilmeisesti viimeiseksi jäävien mielipidemittausten konsensusarvio tuntuu olevan, että Alexander Stubb johtaa Pekka Haavistoa 54% 46 vastaan. Nyt kun ennakkoäänten jälkeen äänestysprosentti on yli 46, niin siitä voi päätellä, että jotakin varsin kummallista, ehkä odottamatonta tai virhettä täytyisi tapahtua, että tämä asetelma tästä juuri muuttuisi. Selvää on, että Stubb lähtee sunnuntain äänestykseen ennakkosuosikkina. Asioiden ollessa näin, ja kun tiedetään, että ottelut ratkaistaan maalintekosektorilta suurin piirtein keskeltä, on tietysti vähän kummallistakin, että miksi ihmeessä avuliaat apujoukot sitten hakkaavat vastustajia niskaan poikittaisella mailalla kaukalon kulmauksissa. Kuten tunnettua, turkulaiset ovat jo jonkin aikaa saaneet totutella siihen, ettei kaupungin keskustaan pääse junalla ainakaan Helsingistä päin. Ja vanhan tamperelaisen sananlaskun mukaan tämä on tietysti hyvä alku. Mutta vieläpä mitä? Nyt VR ja Väylävirasto aikovat yhteistuumin lopettaa junaliikenteen Helsingin ja Turun välillä kokonaan lähikesinä, ainakin muutamaksi viikoksi per kesä. Ja tämä on tietysti jo vähän dramaattisempi toimi. Helsinkiläiset puolestaan saavat totutella ensi kesänä siihen, että kaupungin metro paukautetaan kahtia. Nimittäin niin, että yliopistolta pääsee itään ja Kampista pääsee länteen, mutta Rautatietorin metroasema pannaan kiinni, koska siellä tehdään paloturvallisuuteen liittyviä kunnostustöitä. Nyt vähän tietysti joku saattaisi kysyä, että miksei tätä voitu hoitaa esimerkiksi silloin vuonna 2009, kun Rautatientorin metroasema oli useamman kuukauden pois käytöstä vesivahingon vuoksi. Iittalasta kuuluu kummia ja meiltä kysytään nyt, että katoavatko ne punaiset täplät? Me vastaamme, että eivät ne itsestään mihinkään katoa, mutta varmaan ne voi käydä Iittalan myymälässä poistattamassa, ettei tarvi niitä itse kaapia. Hyvää vaalisunnuntaita!